Cybex E-Priam on markkinoiden ensimmäiset sähköavusteiset yhdistelmävaunut. Nämä on lanseerattu alun perin vuonna 2018 ja päivitetty malli on tullut 2022. Näissä spesiaalijuttu on ylä- ja alamäkiavustin, eli koska vauva-arki on ihan riittävän raskasta ihan sellaisenaan, niin nämä vaunut tekee siitä pikkasen kevyempää. Ja mikä parasta, näistä vaunuista löytyy myöskin applikaation kautta toimiva keinutusominaisuus. Nämä vaunuthan saa keinumaan tämän Cybex-appin avulla. Täällä on 3 keinuntanopeutta ja keinunta-aikaa pystyy säätämään minsan tarkkuudella aina 30 minuuttiin saakka. Appista pystyy seurata myöskin akun varaustilannetta ja täältä pystyy säätämään myöskin työntöavustuksen voimakkuutta. Keinuntaa pystyy edata täältä kesken kaiken, eli jos keinuntaa haluaakin vaikka vähän kevyemmälle tai kenties lisätä tuonne lisää aikaa, niin se onnistuu tosi helposti. Tämä appi toimii Bluetoothilla ja tänne pystyy heittämään täpän niin, että nämä vaunut jatkaa keinumista vaikka Bluetooth-yhteys katkeisi. E-Priamien työntöaisa on integroitu sensori, mikä tunnistaa avun tarpeen automaattisesti työntöaisaan kohdistuvasta paineesta. Eli nytkin ylämäessä tämä lähtee mua kevyesti jeesaamaan. Tämä toimii melko jyrkissäkin olosuhteissa, jopa 25% kaltevuudessa, mikä vastaa esimerkiksi kuuluisaa San Franciscon Lombard Streetiä. Sähköavustusta on tosi helppo käyttää jalalla pukkaamalla alas tai ylöspäin. Tätä voi käyttää myöskin ilman sähköavustusta. 1,5 tunnin latingilla tämä toimii 8-45 kilometriä. Vaunusta löytyy myöskin alamäkiavusti, eli nämä jarruttaa just sopivasti. Ja jos nämä pääsisi jostakin syystä lähteä käsistä, niin nämä jarruttaa automaattisesti, eli tämä on myöskin turvallisuustekijä. E-Priamin erottaa tuosta peruspriamista muun muassa tästä vähän kulmikkaammasta työntöaisasta. Lisäksi tuolta taka-akselin puolelta löytyy irrotettava akku, minkä pystyy ladata toki tällain irrallisenakin, mutta se voi pitää myöskin koko ajan paikallaan. Lisäksi täältä renkaiden vierestä löytyy sähkömoottorit. E-Priamit painaa 15,3 kiloa, eli painoero näillä kahdella on 2,3 kiloa. Nämä vaunut on tarkoitettu käytettäväksi myöskin ääriolosuhteissa, ja jo ennen lanseeraustaan näitä testattiin paljon muun muassa Suomessa ja myöskin Saharan autiomaalla ja kaikkialla siltä väliltä. Testikilometriä tuli niin paljon, että vaunulla olisi päässyt käytännössä maapallon ympäri. Nythän nämä on ollut kuluttajakäytössä jo useamman vuoden ajan, ja itse asiassa myöskin mulla itsellä on nämä vaunut ollut käytössä noin vuoden ajan oman poikani kanssa. Ja sähköt on meillä käytössä joka ikinen päivä. Meilläkin kun on vauvan lisäksi myöskin koira kotona, niin lenkille on lähettävä, olipa se keli mitä tahansa. Ja aika monet kerrat on jätkä nukkunut parvekkeella päikkäriinsä näissä liikkuvissa vaunuissa itekseen. Sillä aikaa meitsi on vetänyt kupin taikka 2 kahvia.